Heipä hei ja tervetuloa uuteen videoon. Sekoillaan täällä nyt autojen kanssa ihan vaan. Ajellaan ja kruisailla, katsotaan vähän. Ihan vaan tämmöstä. Sitten onko niinku... Kuhan ajellaan ja kattellaan ja ihmettellään, että mitä täällä tapahtuu aineen alkuun. Täällä on tämmönen koroneri auto. Tää on taas Frockeri. Mä eilen tuossa kans pelailin ja... Mutta nyt ollaan niinku ihan vaan tällä mennään. Katellaan ja ihmetellään ja... Kummastellaan vähän maailman menoa. Siinä on tommonen hieno vene. Siinä on toinenkin vene. Mikähän modi mulla on päällä tällä kertaa? Vai yleensä näitä veneitä ei täällä kyllä näy tällä. Mennään kumpikin. Oppas se. Oppas se veneen nyt vähän. Oppas sen pistänyt nyt kauas sen veneen. Ei sinne. Ja menee ilmalaiva tuolla ja... Taas... Ota taas eka, että... Joo, mulla on toimodi päällä näköjään, okei. Tarkistin ton... modikansion, että mikä mulla on päällä, niin tietää vähän. Kato taas, mitäs mä saisin. Yhtään tiedä. Vähän mulla tuli tämmönen paatti täältä.
kun täällä on... Täällä on kalat vähän niinku kuivalla maalla. Mä oikein varmaan usko kyllä, että... Joo, ei täällä. Täällä nyt ei oo nää veneet tota... I'm sorry, fool! Joo, tuossa on noita kuorma-autoja, minä mä oon pistänyt peliin, mä oon molemmat bensonit ja founderit pistänyt tolle samalle autolle. Tää menee toinen auto. Tuo on toi brittimersi.
auto, se pitäis ne ihokin kyllä vaihtua, mutta... Ei näy kuin näitä yksiä ihoja vaan tossa. Täytyisi ottaa iso urakka tuossa jossain, jos ruveta. Ruvetta ja ottaa tota, noin autojen merkit ja vaihtaa. Eikä laittaa niinku realistista sitä autot tähän. Missä näkyis oikeat merkit? Tää auto vaikka tänne poliisi. Talli.
Joo. Jos sitten hypättäisiin taas tänne poliisin pelleilyjen pari. Harmi, kun tässä ei ole noita en-hankekappeja käytössä tässä modissa. Oho. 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 Pääskö ampulaan? Ai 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 ai. Mun vaan piti kuule. Täällä nyt tuli heti vähän tämmönen kahina. Pieni noin tota tämmönen niinku taistelu poliisi sanan pihassa. Ambulanssi tuli paikalle. Useampikin ambulanssi tuli. Sairaankuljetus tulee paikalle. Kaksi ambulanssia, yksi jäi tähän. Okei. Okay. On siis vainaa. Soitetaan tutkintakohteeseen. Saisiko tutkintaan kohteelle poliisiasemalle?
Citizens report a suspect resisting arrest in Strawberry. Gunfire reported. Miksi täällä ei ole yhtään poliisiautoa täällä pihalla? Täytyy mennä täältä sitten. Attention unit 1, Lincoln 18. We have a 1099 in Lamesta. Auto tässä otetaan. Täällä olisi jonkin näköistä. Tässä on tämä meidän poliisitransporteri. Sitten on mopo. Sheriffiauto. Sitten on tää sheriffiauto. Sitten on tää meidän Suomi Maija. Nyt löytyy tämmönen. On tämmönen. FBI. Sitten on tämä meidän tää palopäällikkö. Yksikkö. Sitten on tää. Tämmönen auto. Sitten on meidän tää Jare ajoneuvo. Tää on niinku federaalin puolen auto toi. Tää on taas jo Norjan. Attention all units. We have a 503 in Pillbox Hill. Mitäs mä partioisin tällä nyt tällä kertaa? No taas tämmönen auto tällä kertaa. Partioidaan tällä. Tää on ihan kiva. Tää on ihan niinku... Tää on ihan siisti. Tähän saa sitten noita livereitäkin vielä vähän vaihdettua. Niin. Nyt tähän ei oo kyllä yhtään. Koroneerit on saapunut paikalle. Tutkinta on kohteessa. Joo, meillä on tosiaan toi koirapoliisikin tuossa on olemassa, mutta ei nyt. Dispatch calling unit 1, Lincoln 18. We have a traffic alert for a drive-by attack. Oh! Oh no! Híjole. Copy dispatch. Officers report of possible 148 in Pillbox Hill. Attention all units. Medical aid requested in taas joudutaan soittaa Mission Europol ambulance. Dispatch units from Davis Fire Department. An ambulance requested from Textile City. Units respond code 3. Kolmos koodilla lähetään. Lähetään me tonne vaikka. And ambulance responding code 3. Lähdetään suorittamaan pysäytystä.
target license plate. 4, 6, Edward, Edward, King, 5, 7, 2, a traffic felony. Attention, jaha, this is pursuit on call. No further units required. Proceed with patrol. Ulos autosta. Maahan. Citizens report an arson attack in El Barro Heights. Respond code 3. Onko teillä yhtään tietoa, Alexandra, minkä takia teidät pysäytetään? Auto, teillä on ajokortti hyllytetty. Teillä ei ole lupaa ajaa autolla, joten teidät otetaan kiinni. Assistance needed for a suspect placed under arrest in La Mesa. Adam 6, copy. We'll check it out. Ajoneuvo. Kiina autetaan. All units, code 4. Dispatch calling unit 1, Lincoln 18. We've got a bank heist in downtown Vinewood. Mm-hmm. Copy, dispatch. Get in the car. Officers report a wanted felon on the loose in Textile City. Respond code 2. Yo. Copy that. We're moving right now. Ah, that was the other constable. Okay. What a joke! Hei mies, minne sä lähdet kävi? Hukko hei. One, Lincoln 18. Citizens report a disturbance in Mirror Park. Saadaan ilmoitus häiriöstä. Noniin. Hyppää auto. Joo. On se tehtävä. Se taisi mennä muille partioille, se Tristubranse. Häiriöilmoitus. Attention all units. Units reporting a homicide in Mission Row. Shots fired. Saadaan mahdollinen. Homicide, eli henkirikos. Lähdetään koodi 3:lla kohteeseen.
oscurota se hace. Puro tas esquivare. Puro tas. Puro tas hace.
Pientä purrata vaan. Pudota se ase. Pudota se ase. Pudota se kivääri. Noni. EMS:ää tarvitaan. Poliisi ammuttu. Tää poliisi on haavoittunut. Attention all units. Medical aid requested in mission row. Units reporting an officer down. Dispatch units from Davis Fire Department. An ambulance requested from Davis Hospital. Units respond code 3. Assistance required for a suspect placed under arrest in Mission Row. This is Ocean One. We can get that. Roger. That's on the main auto. Ei, onko sä kunnossa? Autokin kärryä. Hi. Place of hello. Attention, this is dispatch. Thank code you. 4 Adam. No additional support needed. Proceed with patrol. Sen auto. No mikä piru. Mene nyt se poliisiauto. No. Jaha. Tuon ei käynyt hyvin ton konstaapeli. Tarvitaanko tutkintaa kohteeseen? Tää tutkinnan paikalle. Se hiilasta. Ei, mitä täällä autolle on käynyt? Oh shit!
Tarvitaan tää hinauttaa tää auto pois tästä. Next time. There's always a next time. Otetaan tota... Thank you. Hinurilla tää... Tarvitaan poliisiautolle kuljetusta. Ilmeisesti mennyt rikki. Jäädään varikolle. Thank you. Hey, are you running the marathon tomorrow? Woo! Whoa! Fucking real. Jesus Christ. Katsotaan, saadaan me toinen partioauto tähän paikalle. Keskus uusi auto paikalle, kiitos. Sniperillä on ammuttu. Brian Parker. Missä se... Miksi ei kai nyt ota tota?
No niin, lähtihän se siitä. Sitten me taittais uusi partiori, kiitos. Tää on kiva. Tää on kiva, kun puree kieleensä. Taas tulee vettä. I didn't mean it, okay? Hellfire, God in hell.
jotain tapahtuu. Kammeko. Mihin sä noot auto? Ei jes. Se ei tää nyt niinku tee yhtään mitään.
Joo. Mut jos mä keskeyttäisin ja lopettaisin tän videon tältä kerralta ja parantaan seuraavassa videossa kautta striimissä. Kiitos kun katsoitte ja painakaa tykkää nappia, jos tykkää sitten. Sillai. Eipä tässä mitään, se on morjens.